Uusiutuvan energian, kuten tuulivoiman ja aurinkovoiman määrää, pyritään kasvattamaan jatkuvasti. Energialähteiden liittäminen sähköverkkoon ei ole kuitenkaan ongelmatonta, koska sähköverkon dynamiikka muuttuu joka hetki. Mun tutkimusryhmä tutkii älykkäitä tehoelektroniikkaan perustuvia menetelmiä, joiden avulla uusiutuvien energialähteiden toiminta sähköverkossa voidaan varmistaa. Nämä menetelmät mahdollistavat uusiutuvan energian entistä tehokkaamman talteenoton. No, mun motivoi ensisijaisesti tietoisuus siitä, että meidän ympärillä olevalla hyvinvointiin vaikuttavalla teknologian valtavasti kehityspotentiaali. Tällä hetkellä meillä on käytössä teknologiaa, joka ei ollut mahdollista 10 vuotta sitten. 10 vuoden päästä me voidaan ihan varmasti ajatella samalla tavalla, kun me katsotaan menneisyyteen. Akateeminen vapaus ja rohkea ajattelu, kun ne yhdistetään, niin ne luovat jatkuvasti mahdollisuuksia väyliä erilaisiin tieteellisiin läpimurtoihin. Uusiutuvan energian talteenotto on tosi kompleksinen ja dynaaminen kokonaisuus, joka koostuu useista jatkuvasti muuttuvista osajärjestelmistä. Mä uskoisin, että seuraava suuri askel tällä tutkimusalalla on entistä älykkäämmät menetelmät, jotka antavat näille kompleksille järjestelmille mahdollisuuden havainnoida ympäristöään itse oppivasti ja sitten tekevän näiden havaintojen perusteella optimoituja muutoksia omaan toimintaan. Tiedemaailmassa kiehtoo se, että mahdollisuuksien määrä on rajaton.